YX-aamu. Kimmo Vilska, oikein hyvää huomenta. Niin, vielä tuossa sanotaanko vuorokausi sitten tähän aikaan, kovinkaan moni ei välttämättä tiennyt, että Kimmo Vilska on herra, joka aina silloin teille lukee Ylen englanninkielisiä uutisia, mutta sitten kello 11 lähetyksessä tapahtui jotain. Kimmo, mitä ajattelit, kun marssit uutisstudioon ja sulla oli kaljapullo mukana? Mitkä oli ne fiilikset siinä vaiheessa? No, mä ajattelin, että se olisi, osoittautui, että oli väärässä, mutta ajattelin, että se olisi niin kuin jotenkin pieni se sopiva huumoriisku siihen, että et laittaa sähkeeseen, joka liittyy alkoholianniskeluun ja sitten sitten niin kuin siinä, kun kamera tulee taas minuun, niin pitää tota olutpulloa kädessä ja panna se sitten äkkiä pöydän alle ja sitten jatkaa säällä. Kimmo Vilska, nyt on noussut myös keskusteluihin ja kaikki lehdet tästä nyt tällä hetkellä kirjoittaa, niin viimeisin on tällainen Iltalehden kommentti, että oliko kyseessä sittenkin vaalitemppu? Eli onks, no ei, ei mitään niin. Tällaista suunnitelmallisuutta ole. Siis mä ihan jo siinäkin mielessä, että mä en oikein usko, että joku tällainen voisi olla edes kovin kovin onnistunut juttu tulevia eduskuntavaaleja varten, jotka ovat sentään puolen vuoden päästä suunnilleen. Mä luulisin, että tämä kiinnostus ei ehkä vetäisi ääniä ihan niin paljon, ja ne mitä nyt tuossa Facebookissa on ollut tullut yli 23 000 kannattajaa, niin läheskään kaikki eivät välttämättä ole niin kuin kaikista asioista niin paljon samaa mieltä mun kanssa kuin, nämä reaktiot osoittaisi. Kimmo, hei, tarkoittaako tämä sitä, että sä et ole hakemassa eduskuntavaaleissa? No en ollut ainakaan suunnitellut sitä. Joo. En todellakaan ollut suunnitellut sitä. Enkä mä pidä sitä edes kovin todennäköisenä. Mä nyt en kieltäydy etukäteen, koska kuka nyt tietää, mitä tapahtuu tulevien kuukausien aikana. Et jos mieli muuttuu, niin mä en halua, että kukaan pääsee haukkumaan mua valehtelijaksi. No jos palataan vielä tuohon eiliseen tapahtumaan, niin uutisten lukijalla on totta kai korvanappiosta kuulee ohjaajan komentoja muun muassa, niin minkälaista liikennettä sillä käytiin ohjaamon ja uutisstudion välissä siinä vaiheessa, kun juttu alkoi olla loppuvaiheessa ja sulla oli pullo huulilla? No ei se nyt huulilla ollut ensinnäkään, että en mä siinä juonut mitään. Tippa taisi roiskahtaa paidalle kuitenkin. Se oli jotain niin kuin ihan viimeisiä tippoja, jotka oli jääneet sinne. Se tuli minullekin yllätyksenä. Okei, mutta minkälaista se oli se viestiliikenne siinä vaiheessa? No mä en saanut korvanappiin mitään silloin, että sitten sitten vähän ne siinä ihmetteli lähetyksen jälkeen. Mutta se tilanne oli jo aika pian, ettei ne nyt minulle sään aikana mitään kuiskutellut jälkeenpäin. Kimmo Vilska, siis sä oot nyt joutunut sellaiseen tilanteeseen, missä sä oot vähän niin kuin Forrest Gump, joka lähti juoksemaan. Ihmiset on sankoin joukkoon liittynyt sun perään juoksemaan ja 23 000 ihmistä sulla on Facebookissa kannattajaryhmässä, niin mitä sä haluat sanoa niille? No ensinnäkin, että kiitos paljon. Siis kannattus on aina myönteinen asia. Tosin kun mä oon katsonut vähän niitä kommentteja, niin musta tuntuu, että aika monilla heillä on, heidän kiinnostus on ehkä jossain muussa kuin minussa henkilönä, että siinä on aika paljon tällaisia henkilökohtaisia agendoja, jotka liittyy TV-maksuihin ja julkisen palvelun radio- ja televisiotoimintaan, toimintaan yleensä. Ja mä en ehkä ole aivan täysin tyytyväinen siitä, siis mun mielestä julkisen palvelun radio- ja TV-toiminta on ihan hyvää. Kiitos. Mä en ainakaan usuta ketään poikotoimaan edes TV-maksuja. Vaikka tässä nyt tuli tämmöinen erimielisyys minun ja tuon osaston välillä, niin mä kuitenkin
arvostan Yleisradioa ja mä arvostan myös mun siellä olevia työtovereita aika paljon. Harmittaa, että se aiheuttaa nyt heillekin ongelmia. Jossittelu sikseen tehty, mikä tehty, mutta silti yksi jos. Kimmo, jos nyt palaisimme eiliseen aamuun, sanotaan, tultaisiin sun pihaan aikakoneella ja vietäisiin sut eilisaamuun, sanotaan 9:00, niin tekisitkö tämän saman vielä uudelleen nyt, kun tiedät, mitä kaikkea se aiheuttaa? No en kyllä tekisi, että olisin kyllä mieluummin jatkanut vanhan tyyliin. Kimmo Vilska, sä oot aikaisemmin ollut Ylen ohjelmassa puhumassa kannabiksesta, niin kuinka paljon sua nyt harmittaa, että oot saanut lisänimen olut tai kalja ankkuri, eli nyt sut tunnetaankin oluesta sen sijaan, että haluaisit puhua jostain muusta? Joo, no mä nyt oon puhunut yleensä päihdepolitiikasta, joka pitäisi saada vähän mun mielestä humanimpaan suuntaan. Mä nyt toivon, ettei tämä jäisi ettei tämä olisi minun jonkinmoinen pysyvä identiteetti. Vähän niin kuin BB-lisänimi, että sut tunnettaisiin jollain muulla nimellä tulevaisuudessa. No ihan tämä mun oikea oma nimi on ihan hyvä mun mielestä, Kimmo Vilska. Mitä tapahtui tämän lähetyksen jälkeen? Korkkasitko oluen koton? Siis kun tulin kotiin, korkannut olutta eilen enkä tänään. Niin vähän aikaa saattaa olla, että siihen tartuu vai? No, vaikea nyt sanoa, että ei vaan toistaiseksi ole ollut fiilistä. Ja tänään taas mulla on töitä. Kimmo, miten sun elämä jatkuu tästä eteenpäin? Mitä sä aiot tehdä? No, töitä nyt. Mulla on freelance-töitä, jotka pitää minut ihan toimissa jonkun verran. Ja sitten, mitä nyt tähän asiaan tulee, niin katsotaan mitä tapahtuu. Et mä oon muun muassa pyydetty tonne englanninkieliseen Helsinki Comedy Clubiin Manalassa tänä iltana, että mä varmaan sielläkin käyn ja katsotaan mitä sielläkin ihmiset kommentoi. Eli stand-up-komiikka on luvassa. Kimmo Vilska, kiitos haastattelusta, tai niin kuin Briteissä sanotaan, cheers. No kiitos, hei. Yle X aamu.